Moi, se on Spy täällä ja tänään meillä on Joskun kanssa Beanboostle haaste. Mun ääni kuulostaa niin tyhmältä. Ja sotaanko varmaan. Eli avataan. Tykyttäs. Mä sain tänään kuukausaunin kehittyneen muodon kuukausaunin. Ja mä sain sen. Ja me käytiin kaupunkisysteemissä. Sä sait sen kompiakin. Jopakas. Kerran sen paras oli paras. Ei vaan se paras oli se parhaan keitto. Älä paikkaa sitä. Toi oli vaan Mä sain tää auki. Se auki. nythän se just Se kuvaa. ei kuvaa. Kuvaa. Joo, mä sain, istu nyt. Sain tän auki. Istu. Näitä ei tarvita mihinkään, mä oon ihan puuta. Puhuta. Eli let's do this. Let's do this. Se sanoo kaikki kerralla. No niin kumpi aloittaa? Sä. Ei vaan me pyöritetään, eka mä pyöritän, sitten me otetaan sen väliin, molemmat otetaan. Ei jos roskista. Ei niitä se saa olla. Tässä pitää niellä. Hemmetti. Niistä otetaan. Hammastahan on. Hyvä. Tämmöset syödään. Nyt. Hammastahan. Ja Marikas. Ei sun mikään. Laitetaan kappia. Sun vuoro. Tää on taas mustana. Se kuvaa. Nyt pyörässä. Nyt tästä tulee kuvaa. Ei vitsi. Silmätämulla se on tää. Vai kumman sä haluat? Hän. Yhteen. Meukaspärnä. Tää on oikees niin hyvää. Ei se niin hyvä oo kuin mikä hammastahan. Tää on parempaa tää päärynä. Mä oon tottunut tähän makuun, eli tää ei oo niinku paha juttu enää iso. Himputti sun henkeä. En mä pyörtä. Mä sanoin hyvin. Voi vitsi, haisevat sukat. Nyt huutat. Haisevat sukat tai... Voi vitsi. Nyt. Syö. Tutti frutti. Haista. Haisevat sukat. Ei ne niin paljon pahoja oo, kun silloin eka kertaa. Eiks ne, että ne on niin pahoilla ekaa kertaa? Taas musta. Kuule mustaksi nyt. Sen paina sit kameran napista. En paina tuota. Joo, nyt jatketaan. Eli sä pyörät. Voi poppa. Voi poppari tai lime. Ei. Istu. Runskin. Jos tää on lime, niin tää on kyllä maailman paskin lime. Mikä tää on? Mikä tullut? No lime tai... Eikö jos ole raikas, niin mä... Oksennus. Ei vitsi se. Ei vaan siinä pyörähtys, se pitää pyörähtää tälleen. Mä
Mitä monta ei tulta? Yhteen. Mikä? Pure. Pitää syödä. Nielasen nyt. Nielase. Oh. Haluatko sä tähän nurtsin tai hammastaan? No. Laat se jompikumpi. Haetaan oikeassa ruskeissa. Ok. Laita se hetkeksi tähän nyt. Yök. Siis hyviä kaikki maasta. Mä otan jo. Pyörän tässä joku nyt. Joo. Hammastahna. Hyvä. Toi oikeasti ei se niin pahaa. Ei se tuli vaan nielasta, kun... Se maku on niin hitsin paha. Mä otin se vähän niinku purkkaa. Mä näen katsoa, ettei vaan noin. Otitko sä hammastahna? Joo. Mä otan nyt kans. Oliko se sen? Voi jumpe, ois hammastahna. Pistä mustan. Mun vuoro. No. Nyt. Älä tippua. Hyi helvetti. Mä otan tää. Mä luotan tähän. Ei tää niin paha mitään. Sä muistatko sä äsken minä että ei vaan niin paha kuin mätäpunga tai oksennus. Muista. Minä se nyt äänyytää. Aha. Niin astu. Niin on semmoisille. Joo, sain. Joo, nyt sun vuoro. Tyrkyt. Ei vitsi. Oi hem. Se on tää kakkapyyhe tai Kakkapyyhe. Nää ei oikeasti pahoja. ei niin. Tuossa. Nää maistuu sellaiselle. Kokos. Kokos. Musta peppu vähän parempi kuin koulus. On kokka. Eikö kokos? Kokos milloin? Tiedätkö mitä, Jasper? Se oli päärynä. Se oli päärynä. Noin. Nyt se pörtti. Vihreä. Ei se ole pelkki näitä parhaimpia. Yhteen. Mä haluaisin lime. Voi jumma, ei lime. Tää ei ollut lime. Pyörä. Tämä on Nurmea. Pohjanmaan. Pyörätä. Aue. Koiran ruoka, eikä koiran ruoka. Ota se yhteen. Ei saa oksennella sitten. Et syliä nyt tätä pois. Ok, saa se. Minä sen nyt. Mä voin. Ok, älä sylistä vielä. Ah. Mä annan sulle paperia. Joo. Sä rikot futiskorttia. Mä pilaan tätä korttia. Mä käydään kerrossas. Pyöritä se seuraavana. Mutta älä syö täällä. Älä syö täällä. Pyörä. Joo. Katsotaan mikä tulee.
mitä? Siitä tuli tää. Hei. Ui vitsi mä säikähdin. Toi kuulosti... Katoppa mikä tuli. Katoppa mikä tuli. Aika hyvä. Kumpi otettais? Se on tää. Hamasta. Ei oo. Se on. Se on lime. Limaa. Miks mä otin koiran? Levi koskeen pitää ottaa. Taas. Ruoho. Rohat pahaa. Tää on ruoka. Kyllä tätä pystyy syödä. Mutta ei tää on hyvä oo. Parempi vielä, jos olisi vettä. Kuinka kauan muuta kestää? 11 minuuttia. Hei. Tää lopetetaan ihan kohta. Vielä tää ja sitten yksi. Pyhä. Yhteen skål. Mä en ottanut peppupyyhettä. Mä otin mänäpunaa. Oikeesti! Mä nyt näyttää niin samoin. Päähän on tossa. Mä sitä mäkin vähän ajattelin, että hyi vitsi, ottaako tää nyt? Ei toi nyt pyörätä. Mä pyörän. Vielä tää ja sit vielä mun. Yksi. Ei kun tää on vika. Ei vaan tää ja sit vielä mun. Noin, se. Mä lupaan, että tää on N. Ei, tossa on uusi maku. Ei mikä. Joku ei olekaan. N yhteen. No sitä 3 vasta ollaan syljetty vai 4? 4. 5 ollaan syljetty vasta. Ettei enää mitään. Et enää mitään. Vielä yksi. Hyvä. Yes. Se oli spy täällä. Joo. Muistakaa aina. Ei sä puhu ruokasussa, muistakaa. Muistakaa. Joo. Käykää Egyptissä. Siellä on tällä hetkellä sota. Joo. Muistakaa aina peukkuu. Käy Somalia. Laittakaa tykkäystä ja tilatkaa ja tilaa noksuboksu, tilaa. Ihan sama, mutta ensi videoon asti. Moi. Moi.